vesien syövereistä, manalan tulisista tätseistä. Vierelleni sinut kutsun, seurakseni Suomea syömään. Matkamies metsien, soutaja syvien vesien. Kylvä tuhkaa, niitä miestä, anna maan palaa vesi. Louhi, mitä sä oikein haluat musta? Haluan, että tapaat Tikan veljekset puolestani. Jaa. Haluatko tietää, miksi haluan Tikan veljekset hengiltä? Ei se mua kiinnosta. Mutta sä kuitenkin kutsuit mut näillä sun tajoillas, joten mä kyllä hoidan tän keikan ja lähden sen jälkeen vasta takas etelään. Mutta ennen sitä, mua hetken sun käskyläinen. Toiminnan mies, ei turhaa lässytystä. Oikeastaan, ennen kuin hoitelet Tikan veljekset, saat hoidella Pohjan akan. Jaa. Vituttaa laita kaikille rahaa. Vittu maksaa. Vittu mä sanoin, että mä maksan. Älkää aina jaksako tapella. Se maksaa kyllä rahaa. Katsokaa mikä jätkä. Ei vittu mikä hattu. Missä mä oon nähnyt toi? Näyttää obitilta. Ei vittu, jos 20 edes. Miksi? Hän ei ole obiti. Hän on reissumies. Me jätän sut eloon vitun juoppo, mut sun on välitettävä viesti. Älä obiti vittuille meidän Pasille, se on kova jätkä! Niin! Käske Tikan veljesten tulla kohtaamaan kuolemansa mun leiriin. Ne löytää mut Laanaojan varresta, ja jos se pakenevat, mä tapan kaikki tän laakson, siis kaupungin asukkaat. Tikaveliksi tappavat sinut, reissumies. Reissumies. Se ei ole oikea nimeni. Ennen minua kutsuttiin. Mitä täällä on tapahtunut? Joko nämä kaikki olisi kuollut kovaan meteliin? Onko sellainen edes mahdollista? No siltä se nyt vähän kyllä näyttää. Hei, ehkä Pasilla on ollut peltorit päässä, niin se on selvinnyt sen takia. Varmaa. Ei täällä ainakaan näy mitään sokeripentagrammia, minkä avulla se olisi säilynyt hengissä. Tuonne ei auta yhtään. Että jos sulla ei muuta annettavaa, niin me Jarikseen odottaa. Komisariot Kirka ja Hector. Lähetään. Täällä ei ole mitään nähtävää. Komisariot Kirka ja Hector. Niin joo, meitä. Sori, oli vaikkoa korvassa. 4 uhri on herännyt sairaalassa. Hänen tilansa on vakaa, mutta veren alkoholipitoisuus on yli 4 promillea. Ja kuuliko Kirka? Taas on ollut Pasilla vauhti päällä. Kuulin, että. Lähdetään kattoo, kaveri. Kiitos. Toivottavasti Pasi on hereillä. Toivottavasti Pasi ei krapulassa. Jaahas. Onks tää Pasi Rannanjärven huone? Joo, kyllä. Potilas onkin jo hereillä, niin voitte vaan mennä sisälle. Kiitos. Pasi. Pasi. Hei jätkät, hyvä että tulitte. Näittekö toi oli se mieshoitaja? Ei saatana, tää maa on mennyt ihan päin helvetti. Me tuotiin sulle kukkia. Hei, tosi kiva juttu. Tää on vettä. Mitä helvetti yrittää myrkyttää mua? Voisit sä joskus olla päivän juomatta tai ylipäätään ajattamatta turhaa draamaa? Turha draama, jumala, mäkin kuoli siellä Hei, puistossa. turpa kiinni molemmat. Pasi, mitä siellä puistossa oikein tapahtuu? Päättämään vakava. Reissumies tappoi kaikki ystäväni siellä puistossa. Reissumies. Isä käytti siitä jotain toista nimeä. Mä en oo kuullutkaan tommosesta termistä kuin reissumies. Reissumies poltti keskiajalla paljon kyliä, nussisikoja ja kusi kaivoihin. Lämmitti käsiään palaneiden kotien tuhkassa.
Joo, hei, kirkkotiedon mukaan noita pystyy kutsumaan reissumiehen käskyläiseksi. Reissumies muuten lähetti teille viesti. Hän on ihan varma voitosta ja haluaa haastaa teidät taisteluun. Hän ilmoitti paikan ja ajankin etukäteen. No niin, me tapetaan se. Ennen. Tappakaa se. Jää sä lepäämään tänne. Me hoidetaan tää. Joo, mä jään tänne lepäämään. Mikä se oli se paikka? Jossain Laanojan varrella. Okei. Okay. Pasi, pääsit kohta kotiin niin kuin sovittiin, mutta ensin voitais lähteä pesuun. Voi vittu. Se reissumies on ihan varmasti Louhen kutsunut. No tällä kertaa mä oon kyllä sun kanssa ihan samaa mieltä. Ennen kuin me mennään sinne reissumiehen leiriin, niin meidän pitäisi varmaan vähän tarkkailla sitä aikaa. Ja jos Louhi on siellä, niin sä voisit kenties miettiä jotain keinoa, miten me saatais ne arkaiset kielet takaisin. Onko meillä kuulusoijamia mukana? Mä haluan Pasin kanssa sairaalaan kyllä. On meillä tuolla yhdet. Katsotaan sulle sitten jotkut toiset, kun ollaan perillä. Joo, no eiköhän mennä. Mä oon tosi pahoillani, mutta mun elämäntilanne on tällä hetkellä sellainen, että mä en todellakaan pysty kuvittelemaan mitään perheviritelmää tähän. Minäkin olen pahoillani. Kuvittelin, että meillä oli jotain. Enkä vain ymmärtänyt, miten paljon pelkäät vahvoja naisia. En mä vahvoja naisia pelkää. Koko elämäni mä oon elänyt vahvojen naisten varjossa. Louhi. Sä oot oikeesti tosi upea nainen. Ja jos mä saisin päättää, mä jäisin sun rinnallesi. Mutta totuus on se, että kukaan ei oikeastaan koskaan opettanut mua rakastamaan. Kun mä vain kuulisin, mitä nuo pirut puhuvat. Eikö sun pitänyt olla lepäämässä? Voi vittu, mä säikällä hiippaile tuolla lailla tasastella puukasta. Näytäs. Kattokaa! Reissumies ja Narttu halailee toiseen. Mäkin haluan katsoa. Seuraavan kerran, kun mä tulen takas pohjoiseen, katsotaan, jos tilanne on silloin erilainen. Sun pitäis muutenkin kohta lähteä. Tikan veljekset on tulossa ihan just. Mä yritän vielä onkin tässä hetken, mutta en mä tiedä, onko tuossa helvetin joessa yhtään kalaa. Ei, ihmiset ovat myrkyttäneet sen. Jaa. Hei, Louhi on lähdössä. Mä menen sen perään, niin hoidelkaa te tuo reissumies. Sä et koske Nami-Peppuun. Nami-Peppu. Jarikseen. Joo. Pasi saa jo. Yes. Mihin ajetaan, valtiopäin? Pohjolaan. Laitoin peltorit päähän ja radionovaa soi. Mikään ei voisi olla parempi. Jos kuuntelet Novaa, olen jo voittanut. Mä tapaan sut kohta. Eikö sua yhtään kaduta, että sä tapoit ne miehet siellä puistossa? Mä oon polttanut kaupunkeja ja kylpenyt niiden tuhkassa. Mä oon vuodattanut verta ja tanssinut lestien itkiessä. Mä oon yleensä syönyt ihmislihaa, kun huutolaiset on katsonut mua nälissään. Katumus on mulle melko vieras konsepti. Turpa kiinni, Narttu. Sä kuolet nyt. Joo. No niin, nyt tiputetaan se noitaakka. Pasi, mä tiedän, että sä haluat kostaa sun ystävien puolesta, mutta et sä oot taistelukunnossa. Puolikunnassa se Rätyykin on kaikki mitalinsa voittanut. No joo, totta. Mennään vaan. Okei. Tää taistelu on muu.
Samuli Tikka, työnsit viimeisen kerran nokkasi väärään paikkaan. Sä lähdet mukaan tämä ammusut siihen paikkaan. Samuli, ootko sä kunnossa? Samuli, ei vittu. No. Mitä? Lepää rauhassa, rakas veli. Mä lupaan, että mä kostan sun kuolemaa, vaikka se olisi viimeinen tekoni. Vittu aamen. Missä minä olen? Manalassa, nuori Tikka. Manala. Olenko kuollut? Se kysymys, nuori Tikka, riippuu siitä, toitko mukanasi arkkaiset kielet. Kuka helvetti sinä olet ja mitä tiedät kielistä? Minä olen Seppo Ilmarinen. Ja arkkaiset kielet toimivat siltana Suomen ja Manalan välillä. Niiden avulla saat elämäsi valon syttymään jälleen. Mikäli siis toit arkaiset kielet mukanasi.